No niin, mitäs me Kalle tehdään nyt illalla? Nyt lähdetään vähän vetää jänisten verilöylyä. Joo, eli mennään jäniskytiikselle. Johonkin pellonlaita, eikö se niin ollut? Niin, kahdelle pellolle kyttäyskö? Joo, katsotaan saadaanko me joku pupujussi sieltä erääksi. Ja tosiaan haulikoilla kytäätään ja toivottavasti se joku jänö tulee nyt niin, ja saa vielä tähän GoProlle se, jos se tulee, niin jos se saa vielä erääksi, niin sitten se on niinku very good, very nice vai miten se juu menee, mutta me lähettiin nyt sinne pelipaikoille, kello on 4:10 ja katsotaan miten äijien käypii vai käypiikö mitenkään. Jees, palaillaan. Joo. No niin, nyt ollaan saavuttu kopille ja kello on 20:05. Ja tää koppi on tämmönen pikku tönö jossain muutaman metrin korkeudessa. Ja siinä olisi ruokintapaikka just tuossa. Paljon oli ainakin jäniksen vapaalla jälkiä tossa noin. Aivan kuuma paikkakin vielä. Ja katsotaan, josko tänä iltana tulisi joku rusakko tai jänis, niin sitten sais ammutuksi vielä sen. Niin katsotaan kuinka kauan tässä jaksaa olla ja näin poispäin. Ja haulikkuna mulla on tämmönen Valmetin 212 1270 kaliberi. Ja on ollut kyllä hyvää vekoti, ei siinä. Luotto. Mutta joo, pistetään kamera tohon päähän ja aletaan odottaa, josko sieltä ihana Jussi saapuisi tohon. Jees, palaillaan. Noniin, loppu hyvin, kaikki hyvin. Molemmat jänikset, tai siis rusakot mitä ammuin, niin jäi ja lopputulos on nyt sitten tässä. Ekat rusakot meikällä ja tää on ihan kiva juttu ja näin poispäin. Ja toinen jäi heti tohon kasalle ja sitten toinen juoksi jonkun ehkä 60 metriä. Aika pitkään se juoksi kyllä, mutta molemmat löytyi hengettöminä. Tää oli hyvä ilta ja vielä kolmaskin rusakko kävi näköisellä, mutta se ei ihan ampumasektorille tullut niin sanotusti. Kyllä nää 2 otetaan, ei sen puolella. Noniin, reissu lähenee loppuun. Miten me meni reissu? Reissuhan meni oikein mahtavasti. Sait ammuttu parit ensimmäiset jänikset ja... Kyllä, näin pääs käymään. Ja sä jätyt sit ilman. No, välillä näinkin. Kyllä niitä on ammuttu. Joo, tosiaan. Saatiin 2 jänöä ja ajojahdit ei tuottanut tulos, mutta sit kytis onneksi. Vielä 2 verrankin. Tää oli aika hyvä reissu, vois sanoa näin. Joo, ei tässä sit varmaan. Siinä nyt roikkuu vielä ne jänöt ja kohta ne lähtee sitten meidän matkaan ja lähdetään kotia kohti. Kiitti kun katsoit videon ja tilaa kanava ja tykkää videosta ja
vielä pitäisi jotakin metsästysaiheisia videoita saada tänne. Ainakin kevätpukkijahista sitten viimeistään. Eiköhän tässä nyt vielä joku jakso näitäkin. Jos tulee saalista, niin saadaan julki, mutta katsotaan sitä sitten. Moro!